Tätä iltaa kun on miettinyt pitemmän aikaa, kun saatiin kutsu tänne, että mitä lauluja täällä voitaisiin tänä iltana laulaa, niin kaikenlaisia vaihtoehtoja on tullut. Tuossa penkissäkin vielä mietitään, millä laululla aloitetaan. Mutta nyt se laulu on tässä mulla edessä. Ja me mennään tätä meidän laulusettiä vähän sillä lailla eteenpäin, että me aloitetaan aika reippaalla meiningillä. Ja sitten vähän hidastetaan sitten keskikohdas ja loppuun kohde aina vasta hidastetaan tempoa. Että älkää peljästykö, jos lähtee aika tämmöisellä reippaalla meiningillä. Mutta jotka katusortua on aiemmin kuullut, niin meillä on aika tämmöistä reippaista tämä meininki. Ja tuota niin, haluatko Markus jotakin sanoa tähän alkuun? Ei mitään muuta kuin tulkaa mukaan, jos on tuttuja laulia ja ylistetään Herraa. Avataan sydämet ja kiitetään häntä ja kuunnellaan tarkasti laulun sanoma. Seuraava laulu, jos uskon, että meillä on sama laulu kyseessä, niin seuraava laulukin on erittäin ajankohtainen laulu. Ja mulla ainakin tulee tämmöinen noste jo sisäisen maailmaan tämän laulun aikana, aina kun tätä lauletaan. Ehkä aamulla varhain. Nostaa päämme.
ja katsella minnekään ylöspäin, koska me tiedämme, kun ajan merkit alkavat täyttyä, kun me näemme vuosituhansien vanhojen profetioiden, mitkä ovat aivan tuoreita tänä päivänä, ja me näemme meidän kasvoja, me meidän silmien veressä täyttyvän, niin me katselemme taivaalla, koska me tiedämme, meidän tulee nostaa päämme, meidän vapautuksen päivän lähellä. Tätä varten me uskomme Kristukseen, koska me uskomme ihan kaikkiseen elämään. Amen. Seuraava laulu nimeltä Hän on Jumala. Ylitse kaikkien muiden, on tekonsa täydellinen. Nää kaiken luonut on sanallaan. Jumala ylitse muiden, on elävä todellinen. Hän Israelin pyhä on ikuinen. Sisar herran on ja lapsi.
lapsi Jumala. Tiesitkö, et mulla on rikas sisälo? Ja perini olen koko taivaan artisto. Oi, onnellista sukulaista, mikä kulokkaa. Kulikkaujen kuninkaansa kerran poissaan. Katse ristille. Katso kuinka kärsi ristillä. Ja katseeni luo, pistin veriseen punaavan virtaan, sovituksen ylen kaitse tuo. Thank you.
laulua, niin jos Tenho sanoo vähän, mitä Tenho sydämelle kuuluu tänä iltana, ja kuunnellaan Tenhoa vähän hetken aikaa, tässä vetetään laulua sillä. No, se on kiva, kun tulee tällä yllättäen. Aina pitää olla valmis. Joo, mä oon Tenhon Keväänranta ja asun tuolla Kurikassa, ja oon viime päivinä tässä pääsiäisen aikana miettinyt paljon Jeesuksen ristin kuolemaa ja lunastusta ja sovitusta ja lukenut Raamatusta näitä paikkoja ja lukenut Raamatun tietosanakirjasta, pääsiäisestä ja näistä juhlista, mitä juutalaiset juhlivat ja mitä se me alkuseurakunnalle tarkoitti nämä juhlat. Ja mua herätti ja rupesi siunaamaan valtavasti se, että Jeesus kun antoi henkensä ja ylös nousi ja lähetti pyhän hengen, niin oikein siunasi se ja herätti se, että mitenkä Raamatun opettajat ja nämä tietosanakirjat ja kommentaarit selittävät sitä asiaa, että siitä alkoi messiaaninen aika. Siitä alkoi lopun ajat. Silloin kun pyhä henki on lähetetty meidän yllemme ja seurakunnan keskelle, niin mua siunaa niin valtavasti se, että se on lähetetty sen tähden, että seurakunta valmistaa tätä maailmaa Jeesuksen takaisin tuloon. Ja Raamattu sanoo, että pyhä henki on vuodatettu runsaasti meidän päällemme Kristuksen kautta. Ja tämä on jotenkin ollut niin hämärän peitossa mulla, että tuolla arkielämässä ja tuolla noin, että hyvänen aika, joka päivä, joka hetki, kun olen uudesti syntynyt ylhäältä Jumalan lapseksi, niin pyhän hengen voima, pyhän hengen persoona on runsaasti minun elämäni yllä ja minussa. Ja tämä antoi semmoista uutta uskoa oikein avautua pyhälle hengelle. Että pyhä henki on lähetetty minunkin elämääni runsaasti valmistamaan Jeesuksen takaisin tuloa. Ja mitä kun koko seurakunta ottaa tämän lupauksen vastaan? Ja alkaa elämään siinä, Lapualla ja Kurikassa. Niin kuinka me voimme voimallisesti valmistaa tänä messiaanisena aikana Kristuksen takaisin tuloon. Halleluja. Meillä on annettu armoitukset. Meillä on annettu armolahjat. Tämä yliluonnollinen voima ja kyky pyhässä hengessä kirkastaa hänen nimeänsä. Ja tämä kaikki on pääsiäisen ja helluntain siunausta. Sen tähden meidän tulisi ottaa nämä juhlat ja muistella näitä asioita, että usko syntyy ja voimme ottaa vastaan ja lähteä elämään voimassa Jeesuksen nimessä. Amen. Lapsille pyhä koulu alkaa varmaan johonkin vaiheessa ja seuraavaksi seuraava laulun aika me kerämme vapaaehtoisen uhrilahjan. Numero 14. Suuri
suurin on. See you.
Sitten huolimatta, vaikka on vaikea, niin tiettykö, että Jumala läsnä on tuntuu tosi voimakkaan. Amen. Joka hetki, niin kun olet kääntynyt rukouksen Jumalan puoleen, niin olet huomannut se, että hei, mun Jumala elää. Mun Jumala kuulee. Ja Jumala on puhunut mulle tosi paljon rukouksesta. Jumala on oikein, niin kun olen monta vuotta uskossa ja sen niin kuin tietää, mutta joskus Jeesuksen täytyy vaan herätellä, että meillä on tosi voimakas ase, mikä Jumala on meille antanut, se on rukous. Ja tiedättekö, että vihollinen pelkää rukoilevaa uskoa. Ja siksi se yrittää pitää meidät lamaantuneet, että me ei rukoiltaisi. Ja Jeesus on herättänyt siihen, että kun mä rukoilen Jeesusta, niin se on niin semmoisia tarkkaan oikein tähdättyjä luotia vihollisen otsaan, kun mä rukoilen. Ja pyydän Jeesukselta voimaa, sen teidän suojaa ja vaikutus ja siinä on ihan älytön voima. Ja tuossa Markus sanoi, että Jeesuksen tulo on lähellä. Ja se on oikeasti, mä oon pitkän aikaa tuntenut semmoisen niin kuin sykkeen sisimmässä, että jotain tapahtuu. Ja tiedättekö, että meidän usko ihan muuttuu näkemiseen. Amen. Tässä muutama kuukausi sitten mä heräsin. Mä en ole mikään aamuihminen, mä oon tosi aamuihminen. Ja mä heräsin aamuyöstä ihan selviin sanoisin. Kello oli varmaan 6:30, lapsetkin nukkuu vielä. Mä ihan selviin sanoihin heräsin, että Jeesus tulee pian. Ja se asia tuli mulle niin todelliseksi, että noista mieli mennä juoksemaan naapureiden oventa, että Jeesus tulee pian. Se oli niin todellinen. Ja sitten se puhe jatkuu, että vihollinenkin tietää, että sille ei ole aikaa paljon. Ja siksi se riihuu maailmalla ja se haluaa tuhota niin paljon, kun sillä oikeasti on vielä aikaa. Ja siksi meidän uskovien pitää oikeasti herätä rukoilemaan. Amen. Mä luin
keli meitä ja mulla tuli silmiin se kohta, kun Jeesus oli opetuslapsensa kanssa ja nämä opetuslapset näki, että Jeesus heräsi aina aamulla rukoilemaan. Ja näki, miten suorassa yhteydessä Jeesus eli isän kanssa. Mikä voima oli Jeesuksen rukoilemisessa. Ja monta kertaa ihaillaan sitä, että kun Jeesus paransi sairaalta, totta kai se on ihme ja herätti kuolleita. Mutta nuo opetuslapsetkin näki sen. Ja silti yksi asia, mitä ne sanoi Jeesukselle, että Jeesus, opeta meitä rukoilemaan. Ne näki sen, että siinä on todellinen oikein poveri, kun ollaan elävässä yhteydessä isän kanssa. Ja tiedätkö, Jeesuksen kuoleman kautta ja ylösnousemisen kautta, niin Jumala asetti meidät lapseuteen. Eli Jumala on meidän isä. Ja kun me opetellaan rukoilemaan kuin Jeesus, meidän suhde elävää isä on niin kuin elävä, meidän suhde isää. Ja kun tuo suhde on auki, niin tiedätkö, että me ollaan vähän voimakkaita kristittyjä sen jälkeen. Amen. Koska meillä on annettu semmoinen supervoima kuin Pyhä Henki. Ja se on ihan älytön voima, kun se aktivoituu toimimaan meidän elämässä ja meidän kautta meidän läheisten elämässä. Jos täällä olet joku semmoinen, joka et ole uskossa, niin etteikö älä enää ajattele, että sä tulet joskus. Sä joskus tulet, vaan tuu oikeasti tänään Jeesuksen avuksi. Sä voit ajatella, että sä kunnioitat Jumalaa, että sä et halua leikkiä näillä asioilla. Tiedätkö mitä? Se on hieno periaate. Mutta se on oikeasti vihollisen valhe. Koska sä et kunnioita Jumalaa pätkääkään sillä, että sä erossa hänestä. Jos otat Jeesuksen vastaan sun elämään, pyydät Pyhän Henkiä auttamaan sua. Pyhä Henki on voima, joka auttaa meitä tekemään totta Jumalan edessä. Raamattu sanoo, että se on meidän puolustaja. Se on semmoinen puolustaja, että se ei varmastikaan jätä pulaa. Se on paras asia ja se puolustaa niin, että kerralla menee läpi voittoon asti. Siunusta kaikille. Aamen. Kiitos Teresa ja